Veneen pohja on syytä maalata kerran kaudessa aina kauden alussa. Silloin vältytään, ettei näkki pääse iskemään, levä ei pääse pohjaan tarttumaan ja pohja pysyy muutenkin liukkaana ja käyttökuntoisena. Ja polttoainettakin kuluu huomattavasti vähemmän, kuin vene liukuu ilman kasvillisuutta. Ja pohjan pitää olla puhdas ennen kuin sen maalauksen siihen pääsee tekemään. Kyllä näin on. Eli irtolikaa ja muutakaan epäpuhtautta ei saa olla veneen pohjassa. Mikäli näin on, niin pohja on syytä karhentaa niin, että uudella maalilla on mahdollisuus tarttua sinne. Vene kun nostetaan syksyllä, pohja on märkä, kaikki kasvillisuus on helposti irtoavissa siellä, niin silloin painepesuria ja harjaa niin, että se pohja saadaan puhtaaksi. Mikäli tämä jättää tekemättä ja ajattelee, että minä säästän tuon kevääseen, niin sen kyllä todella säästää. Eli minkä taakse se jättää se edestään löytää ja talven aikana, kun se skeida on sinne kiinni tarttunut, niin se on erittäin vaikea saada irti sieltä. Usein kuulee sellaista sanottavaa, kun syksyllä nostetaan venettä vesiltä, katsotaan sitä pohjaa, että se on hyvässä kunnossa, että tällä samalla maalauksella menee vielä se 2-3 vuotta, kun se pohja näyttää niin hyvältä. Mihin tämä uskomus perustuu ja onko siinä mitään perää? Se perustuu lähinnä harhaan, siinä ei ole perää. Silloin kun vene nostetaan ylös, pohja on hyvässä kunnossa syksyllä. Se on se merkki, että se pohjamaali on toiminut siellä. Se myrkkymaali on tosiaan toiminut. Ja keväällä, jos se jätetään tekemättä, niin ihmetellään juhannuksen jälkeen, että kun tänne alkaa rehu kasvaa pohjaa, että mitäs nyt sitten. Ja sitten siitä syksymmäksi, niin siellä on näkkiä pohjassa ja sen jälkeen pohjaremontti on edessä. Ja se maksaa sitten todella paljon. Miten paljon tällaisia yhteydenottoja teille kesän aikana ja syksyisin tulee? Niitä on erittäin useita.